No hei taas kaikille. En oo tehnyt tosiaan nyt taaskaan pitkän aikaa videota, koska olen ottanut Piippolaan tosiaan. Ja täällä mä en voi paljon kuvailla, kun täällä on niin paljon ihmisiä koko ajan ympärillä. Ja tällä hetkelläkin mä oon nyt yksin. Kävelen kauppaan ja näin. Mutta tosiaan tarkoitus olisi kyllä alkaa tekemään nyt tästä lähtien vähän enemmän videoita ja tälleen. Mutta pikaiset kuulumiset silleen, että mulle kuuluu nyt hyvää. Mä oon tänään lähdössä, tai siis oon Piippolassa rompoikoistavan taas ja tälleen pelkästään. Ja ollaan tosiaan niitten porukoilla ja näin. Ja sitten tosiaan mun kaveriporukka on tässä muuttunut taas ja näin. Tosiaan mun hiukset on edelleen samanväriset kuin edellisessä videossa, ei oo vaihtunut, mutta vähän vaaleantunut. Ja näin. No, laitan tuohon alas mun Snapchat-jutun ja Instagramiin, että voitte alkaa seuraa sielläkin. Ja Instaan mä julkaisen kuvia aika paljonkin. Että sinnekin voi laittaa, tai laittakaa kommentteja uikaa, että minkälaisia videoita te haluatte, että mä alan tekemään. Ja tälle. Mutta eipä mulla tässä muuta. Nähdään taas ensi videossa.